Hyviä uutisia. Taantumariski on kasvanut. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Jos jätetään vitsit sikseen ja palataan tähän taantumateemaan, niin mehän ollaan täällä pitkään ja Jukka sun kanssa puhuttu sitä, että me päästiin ainakin Jenkkilässä vähän niin kuin siitä taantumasta ohi, yli ja ympäri, koska Jenkkilästä on tullut koko ajan kumminkin ihan sen verran kovaa dataa, ei nyt ihan kaikilta rintamoilta, mutta sen verran hyviltä rintamoilta, jotta se taantuma ollaan vähän niin kuin saatu peruttua. Mutta tänään kun käytiin lounaalla, niin sä sanoit, että nyt kumminkin jotain dataa ilmeisesti tullut tai jotain, koska sunkin mielestä taantuman riski on kasvanut jonkin verran. Joo, ehkä voi sanoa näin, että se taantuma on koko ajan siirtynyt eteenpäin, koska työmarkkina on pysynyt niin vahvana. Ja se meidän mantra täällä varmaan viimeisen vuoden ajan on ollut, että koska työmarkkina on niin vahva, niin taantumaa ei voi tulla, koska se vaatii sen heikkouden työmarkkinalta. Ja nyt vihdoin alkaa näkymään merkkejä siitä, että se työmarkkina alkaa pikkuhiljaa murenemaan. Se supervahvuus on normalisoitunut siellä ja nyt nähdään ensimmäisiä merkkejä siitä, että oikeasti lähdetään jo sieltä niin kuin normaalitasoilta sinne vähän heikompaan suuntaan. Ja se avaa niin kuin sen riskin siitä, että nyt oikeasti vihdoin ja viimein valuttaisiin sinne niin kuin, kunnon heikkouteen, jopa sinne taantuman puolelle. Ja aivan normaalisti taas lähdetään SP500 päiväkynttilöillä katsoa, että mitä pörsseihin kuuluu. Ja tässä nyt sitten näkyy tämä viime päivien liike, eli päästiinkin takaisin tänne liukuvien keskiarvojen päälle. Ja sen jälkeen sitten, kun oltiin tämä kova nousu saatu aikaan, niin tuli jonkinnäköistä myyntipainetta kumminkin tuossa noin hännät yläpuolella. Et ilmeisesti liike oli kumminkin sen verran raju, että pörssi halusi hetken hengähtää. Ja nyt sitten ollaan kumminkin tämän päivän aikana saatu ainakin toistaiseksi ihan kivan näköistä kynttilää tuohon 50 liukuvan tuntumaan. Et siinä on hinta tullut niin sanotusti testaamaan tukitasoa, että kun ollaan tultu ensin vastuksesta läpi alhaalta ylöspäin, niin sen jälkeen sitten tullaan ylhäältä alaspäin testaamaan, että toimiiko se edellinen vastus nyt sitten tukena, ja ainakin toistaiseksi se näyttää siltä. Joo, tosiaankin ihan viime viikon asetettujen askelmerkkien mukaan tämä meni, että saatiin se korkeampi pohja ja noustiin tänne takaisin yli 4500 pisteeseen ja ikään kuin tähän rangeen, mitä nyt manailtiin, että varmaan seuraava kuukausi mahdollisesti liikutaan tämän heinäkuun huipun ja sitten tämän elokuun pohjan välisellä alueella ja mennään ei paljon minnekään luultavasti. Ja nyt mä piirsin oikeastaan tänne vielä tämmöisen nousevan trendilinjan, joka tulee ihan tuolta lokakuun pohjista. Ja se menee käytännössä kaikkien näiden pohjien läpi, mitä me ollaan tehty tässä maaliskuussa ja toukokuussa useampaan kertaan. Käytiin osumassa tälle nousevalle trendilinjalle ja nyttenkin pariin otteeseen tuossa viikko väliä näiden osumien kanssa. Eli se näyttää ihan validilta trendilinjalta, jota jätetään tänne graapeille. Ja tämä voisi olla semmoinen hyvä ostopaikka, jos nyt valutaan alaspäin tässä seuraavien viikkojen aikana sinne, koska tosiaan oletus on se, että tätä pohjaa ei nyt ihan hetkeen ainakaan rikottaisi. Joten se valuminen tämän rangein alareunaan koskemaan vaikka tätä vihreätä nousevaa trendilinjaa voisi olla semmoinen triggeri sille ostopaikalle. Ja itse keventelin omia longeja tässä tämän nousun aikana, kun tultiin ylöspäin. Ja itse asiassa otin tuossa jo torstaina tuosta 4540, se oli pienen shortinkin, jonka suljin tänään tuossa vähän 4500 pisteen yläpuolella. Eli salkku on tällä hetkellä aika tyhjänä ja oikeastaan todella lähellä kaikkien aikojen huippuja. Se on 0,3% päässä kaikkien aikojen huipusta toi oma salkku. Eli viime viikkojen treidit on onnistunut taas ihan hyvin. Ja nyt seuraavat trade, mitä haen, olisi tosiaankin niin kuin longi täältä rangein alareunasta, tai sitten koetaan shorttaa uudestaan, jos noustaan tänne lähemmäksi tämän rangein yläreunaa, eli lähdetään lähestymään 4600 tasoa, niin varmaan joku tuommoinen 4, 5, 70, 80 voisi olla semmoinen ihan hyvä shorttipaikka, ja stoppi jossain sitten täällä rangein ylälaidan yläpuolella, koska en usko, että tosiaan tätä ihan heti ainakaan rikottaisiin ylöspäin. Että näin vahva liike, mikä ollaan nähty tänä vuonna, vaatii hieman sulattelemista ja varmaan tämä heikko syyskuu voisi toimia tämmöisenä sulattelukuukautena, että vaikka me saatiin tuossa elokuussa aika vahvaa myyntipainetta, niin ja se voi osittain tätä niin kuin syyskuun normaalia heikkoutta syödä poiskin, että nyt se valtaosa heikkoudesta saatiinkin jo elokuun puolella, joka myös kuuluu siihen ikään kuin heikkoon jaksoon, että ennemminkin mennään tässä sivuttain ja vähän tunnustellaan tilannetta.
Syyskuuhan on lähtökohtaisesti aika paska kuukausi osakemarkkinoille, että siellä ei ihan hirveästi tuottoja nähdä oikeastaan missään indeksissä syyskuun aikana, ja nyt tässä taustalla näkyy nämä SP500 tuotot eri kuukausina, niin onko tämä nyt myös semmoinen asia, millä perusteella sä ehkä ajatteletkin tätä tämmöistä niin kuin range-ajattelua tuolla SP500 puolella, että ei nähtäisi ehkä ihan heti niitä uusia huippuja? No joo, tämä on yksi syy, että minkä takia en usko siihen, että heti tässä kuussa kirmataan uusiin huippuihin. Eli tosiaankin syyskuu on yleensä aika heikko tuolla markkinoilla ja sen vahvan nousun jälkeen, mikä me nähtiin tuossa alkukesästä, niin olisi poikkeuksellistakin, että nähtäisiin jo saman tien niin vahva liike ylöspäin, että rikottaisiin range ylöspäin. Niin toki voi tapahtua, mutta uskoisin, että tämä lisää sitä todennäköisyyttä siihen, että ollaan jonkunlaisessa rangeissa tässä seuraavan kuukauden aikana. Mutta sitten taas toisaalta, jos tarkastellaan pikkasen eri vinkkelistä vielä tätä dataa, eli katsotaan sieltä vuoden 1950 lähtien näitä SP500-tuottoja ja katsotaan niitä kaikista vahvimpia vuosia. Eli niitä vuosia, joiden aikana indeksi on noussut yli 10% ensimmäisen 8 kuukauden aikana, mutta vaikka niitä kuukausia vielä, joissa elokuussa ollaan oltu miinuksella niin kuin nyt oltiin, niin itse asiassa silloin, jos katsotaan sitä syyskuun kehitystä, niin suurin osa kuukausista on kuitenkin niin kuin positiivisia ja mediaanituottoja ja keskimääräinen tuottokin on plussalla. Eli usein ne kaikista vahvimmat vuodet, niin se vahvuus ruokkii vahvuutta ja se vahvuus tuppaa jatkumaan myös silloin loppuvuoden aikana ja jopa silloin syyskuussa, joka keskimäärin on tappiollinen tai miinuskuukausi, niin niiden vahvimpien vuosien aikana ollaan nähty kyllä vahvuutta sen syyskuunkin aikana. Ja en välttämättä nyt sano, että nimenomaan tämä syyskuukin olisi selkeästi niin kuin vahva kuukausi, vaan tuon ennemminkin perspektiiviä siihen, että ei jokaisen syyskuunkaan täydy välttämättä olla superheikko. Et ehkä ennemminkin katsoisin viimeistä saraketta tuossa, joka sitten taas summaa yhteen 4 eri kuukauden tuottoja ja siitä hakisin semmoista jonkunlaista tilastollista todennäköisyyttä, että yleensä nämä vahvat vuodet vaan tuppaa jatkumaan vahvoina, niin kuin tuosta nähdään. Että sitten taas tästä havaintohistoriasta 100% jokainen vuosi on päätynyt plussalle toi viimeisen 4 kuukauden jakso, ja itse asiassa noin viimeisen 4 kuukauden tuotot tuppaa olemaan vielä ihan superhyviä näinä vahvoina vuosina. Ja jos katsotaan nyt muita indeksejä, niin Russell, mitä ollaan seurailtu viimeisen viikkojen aikana, joka oli täällä 200 liukuvalla, nyt saatiin se pomppu vihdoinkin myös siellä, eli saatiin aika vahva liike ylöspäin, jos miettii pohjaa, mikä tehtiin tuossa viikko sitten perjantaina, ja minne noustiin, niin kuitenkin tuommoinen 5 ja melkein 0,5% liike saatiin ylöspäin tuolta, eli nätti pomppu tekniseltä tukitasolta, ja tosiaankin nämä 200 liukuvan alle jääneet hännät kertoi siitä, että ostajia löytyi näitä tasoilta, ja tämä oli aika luonnollinen paikka saada hyvä pomppu tuolla markkinoilla. Eli sun näkemyksen mukaan tämä olisi nyt seuraavat viikot, ellei jopa kuukaudetkin sitten tämmöistä niin kuin range-pingistä, että aina kun tullaan range ylälaitaan, niin tullaan sieltä vähän alaspäin ja sitten taas alalaidasta ponnahdetaan ylöspäin ja sitten hakataan sitä väliä edestakaisin, ties kuinka pitkään. Mutta onko ilmeisesti öljyn kohdalla ainakin jotain vähän niin kuin jotain tapahtumaa ollut, että siellä ei ollut ehkä ihan niin yksitoikkoista tämä meno? Joo, täällä ehkä on ollut tämmöinen pitkä laskutrendi, mikä lähti tuolta viime vuoden alkupuoliskolta ja on ollut tosiaankin todella pitkä ja moni on niin kuin nähnyt paljon syitä, fundamentaalisia syitä öljylle, että minkä takia sen olisi pitänyt mennä enemmänkin ylöspäin eikä alaspäin, mutta nyt tämä vaikuttaa siltä, että tämä öljyn laskutrendi on päättynyt ja tässä on niin kuin selkeä pohja muodostunut tänne ja tämä on tästä niin kuin rangeista breikannut nyt ylöspäin ja ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella ja tämä ehkä on negatiivinen asia koko markkinan kannalta sitten sen niin kuin inflaation näkökulman kannalta. Eli tämä kuitenkin öljyn hinta selkeästi korreloi tuonne noihin energiahintoihin ja suoraan tietysti polttoaineeseen ja sitä kautta myös kaikkiin mikä tuolla maantiellä esimerkiksi liikkuu. Ja on vähän huono merkki siltä kannalta, että jos katsoo, että paljon tuolta niin kuin pohjista ollaan tultu ylöspäin öljyssä, niin se on 35%. Se on aika iso pomppu tässä muutaman kuukauden aikana ja siten näkyy pikkasen tuolla inflaatioluvuissakin. Toki se on vaan yksi rivi ja energiahan ei kuulu sinne pohjainflaatioon ollenkaan, mutta jonkun verran vaikuttaa kuitenkin sille puolelle ja voi aiheuttaa
nyt kun saadaan nuo seuraavat inflaatiolukemat ja tämä on yksi tekijä, joka niitä hieman nostaa, niin pientä pelkoa siitä ikään kuin inflaation uudelleen ryöpsähtämistä, ainakin pientä huolta, että eikö se inflaatio nyt tuukkaan alaspäin. Eli tosiaan ensi viikon keskiviikkonahan me saadaan noita uusia inflaatiotilastoja ja silloin toi inflaatio taas vuositasolla Jenkeissä nousee jonkun verran. Eli kun me tultiin jo sieltä yli 9,3 ja viimeisin raportti noustiin pikkasen siitä 3,3, niin nyt varmaan noustaan vielä jonkun verran niin kuin kohti 4, eli ollaan tässä 3-4% välissä, että loppupeleissä tämä on aika normaalia, että inflaatio ei suoraan niin kuin luiskahda alaspäin, vaan välillä saadaan myös pomppuja ylöspäin siinä sen disinflatorisen prosessin aikana ja nyt pomppotellaan hetken aikaa tässä 3-4 välillä ja sen jälkeen luultavasti nähdään niin kuin vahvemmin taas sitä disinflatorista kehitystä ja inflaatiotahti hidastuu sinne alle 3% sen jälkeen, kun tässä muutama kuukausi saadaan vähän takapakkia siihen kehitykseen. Mutta toki jos tämä öljyn hinnan kehitys ja muiden hyödykkeiden hintojen kehitys jatkuu vahvana, mitä nyt ollaan nähty tässä viime kuukausina, niin se voi hieman hidastaa sitä disinflatorista prosessia, joka on kyllä käynnissä muuten. No toinen, missä on ollut tapahtumia, niin Bitcoin. Oikeastaan voidaan palata tänne elokuun puoliväliin, koska me ei olla muutaman viikkoon Bitcoinia analysoitu. Ja tässä tosiaankin saatiin oikeastaan aika ilman uutisia tämmöinen iso pudotus. Tultiin samaan aikaan tämän nousevan trendilinjan läpi ja tämän 200 liukuvan keskiarvon läpi. Ja ne oli niin kuin teknisesti tärkeitä tukitasoja, mistä olisi voinut olettaa löytyvän ostajia, mutta saatiin erittäin vahva liike alaspäin. Ja sen jälkeen oli ehkä niin kuin huomionarvosta, että vaikka tiputtiin noin paljon, niin siinä seuraavan 1,5 viikon aikana ei oikein pompattu yhtään mihinkään, ei löytynyt ostajia. Ja sitten tosiaan kun viime viikolla saatiin tämä uutisvetoinen pomppu, joka johtui siitä, että Jenkkien arvopaperiviranomainen hävisi yhden oikeustaistelun tämmöistä Grayscale ETF:ää vastaan, kun he olisi halunnut tosiaankin perustaa tai oikeastaan konvertoida sen nykyisen ETF:nsä spotti-ETF:ksi, mitä SEC on ollut aina vastaan, että näitä varsinaiseen Bitcoinin sijoittavia ETF:iä se ei ole vielä sallinut, ja tämä nähtiin niin kuin jonkunlaisena voittona sitä taistelua vastaan, että ehkä se SEC nyt vihdoinkin mahdollistaisi noiden spotti-ETFien lanseeraamisen tuolla Jenkeissä. Ja tosiaan se maailman suurin varanoitaja BlackRockihan on myös laittanut oman hakemuksen sisään tämän tyyppistä ETF:stä. Eli se on aika niin kuin laajasti ja jopa niin kuin tämmöisten niin kuin institutionaalisten sijoittajien haluama sijoitustuote. Ja nyt tämän oikeustaistelun häviämisen jälkeen, niin se ehkä niin kuin lisää sitä todennäköisyyttä, että se SEC jollain aikataululla tästä tulee sen hyväksymään, että näitä spotti-ETF:iä tuonne markkinoille voi tulla. Ainakin näin sitä niin kuin tulkittiin. Toki toi nopea reaktio takaisinpäin oli aika negatiivinen, että en oikein tiedä, että mistä se johtui. Koska niin kuin omasta näkökulmasta se selkeästi niin kuin toi oikeuden päätös lisäsi kyllä sitä todennäköisyyttä, että se SEC ei lähde varmaan enempää taistelemaan vastaan. Ne on hävinnyt nyt useamman tämmöisen oikeustaistelun tässä lyhyen ajan välillä. Ja tosiaan kun nämä maailman johtavat sijoitusvarallisuutta hallinnoivat toimijatkin haluaisi tämmöistä ETF:ää, niin luulen, että ne pystyy hieman lobbaamaan siellä SEC:n suuntaan, ja se on ennemminkin todellisuutta tässä seuraavan 12 kuukauden aikana, että semmoinen spotti-ETF tulee. Ja siten se voi olla niin kuin positiivinen ajuri niin kuin sillä vähän pidemmällä aikavälillä Bitcoinille kyllä, vaikka nyt se pomppu ei tätä pidempään kestänytkään. Et tosiaan, jos semmoinen uutinen tulisi lyhyellä aikavälillä, niin toi voi olla sen verran uutisvetoinen toi markkina, että se pomppaa tästä uudestaan, mutta nyt tämä on niin kyllä teknisesti heikon näköinen, että valahdettiin suoraan tuosta isoilla punaisilla kynttilöillä näiden tärkeiden tukitasojen läpi, ja nyt oikeastaan tämä voi nähdä tämmöisenä jonkunlaisena testinä tuon viime viikon uutisvetoisen pompun ja sitä seuranneen nopean laskun oikeastaan niin kuin vielä näidenkin pohjia alapuolelle tultiin tuossa jo viime viikon perjantaina. Eli tällä hetkellä niin kuin teknisen analyysin mukaan tämä näyttää aika heikolta, ja etenkin jos vielä rikotaan tämä 25 000 taso, mikä oli tuossa kesäkuussa tämä edellinen pohja, niin sen jälkeen tehdään selkeästi taas alempia pohjia ja alempia huippuja täällä, toisin kuin mitä ollaan tähän mennessä tänä vuonna tehty tämän vahvan nousun aikana, korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja.
että lyhyellä aikavälillä teknisen analyysin näkökulmasta tämä näyttää aika heikolta ja näyttää siltä, että se riski on enemmänkin alempiin hintoihin, mutta sitten taas niin kuin pitkällä aikavälillä löytyy näitä erilaisia uutiskatalyyttejä sekä muita tekijöitä, jotka ehkä kertoo siitä, että voidaan nähdä sitä vahvuuttakin taas jossain vaiheessa. Et itse odottaisin, että pääsin nostamaan sitä jostain tästä 20 000 päältä pienen position ja sen jälkeen sitten myöhemmin lisää siihen positioon, kun nähdään, että se oikeasti muuttuu taas vahvaksi tämä graafi teknisen analyysin näkökulmastakin ja siinä on jotain momentumia ja vihdoinkin päästä sitten 30 000 tärkeän tason läpi jossain vaiheessa. Se voi tapahtua vaikka vasta ensi vuoden puolella, että tämä voi olla, että se joutuu vielä pidempäänkin odottelemaan sitä ennen kuin se varsinainen seuraava Bitcoin bull-markkina alkaisi. Ennen kuin mennään sinne negatiivisen datan ja taantumapelkojen puolelle, niin muistutetaan vielä se, että kun ollaan tultu sieltä karhumarkkinan pohjissa se 20% ylöspäin, ollaan nähty siis selkeästi kunnon nousua, päästy niin sanotusti uuteen härkämarkkinaan, niin siitä huolimatta vuoden päästä ollaan nähty aika hyviä tuottoja. Et ilmeisesti ainut kerta, kun se karhumarkkina onkin jatkunut vielä tämän 20% pompun jälkeen, niin on ollut tulla IT-kupla-aikoihin. Muuten, niin katsoo tätä statistiikkaa ja todennäköisyyksiä, niin ilmeisesti oltaisiin siinä mielessä vähän niin kuin voiton puolella. Jos miettii niin kuin pelkästään sen osakemarkkinan performanssin kautta sitä, että mikä on todennäköisintä, että mitä seuraavaksi tapahtuu ja nimenomaan jos niin kuin ottaa ne suuntaviivat tuolta historiasta ja miettii niitä aikaisempia kertoja, kun ollaan sieltä karhumarkkinasta noustu uuteen härkämarkkinaan, niin käytännössä aina se liike jatkuu ylöspäin. Mennään uusiin kaikkien aikojen huippuihin ja tosiaankin se ainut kerta, kun näin ei tehty, oli toi 2001, jolloin oltiin vielä keskellä sitä karhumarkkinaa näin peräpeiliin katsottuna. Me tiedetään, että se jatkuu vielä sen jälkeen. Ja kuten me ollaan aikaisemmin näissä jaksoissa katsottu, että miltä se näytti silloin se graafi, niin silloin me palattiin sen vahvan laskun jälkeen siihen laskevalle 200 liukuvalle keskiarvolle. Oltiin muutamia päiviä sen yläpuolella ja sen jälkeen se lasku jatkuu. Eli käytännössä täysin teknisesti erilaisessa asetelmassa, missä me tänä päivänä ollaan, koska me tultiin melkein jo kaikkien aikojen huippuihin muutaman prosentin päähän käytännössä ja meillä on nyt nouseva 200 liukuva keskiarvo, jolla on niin kuin aivan selkeästi niin kuin nousumarkkinassa, jos miettii, niin kuin, että kuinka sitä voi määrittää erilaisten teknisten indikaattoreiden ja Golden Crossien ja VIXin ja kaikkien muiden perusteella. Eli niin kuin tilastollisesti olisi hyvin epätodennäköistä, että tämä kääntyisi ikään kuin uuteen karhumarkkinaan. Ja sen takia tässä taas nousee esiin se sama sana, kaksijakoisuus. Ja tosiaankin tämä ikään kuin tilastollinen data, ja jos tuijotetaan vaan sitä hintaliikettä, niin se kertoo, että niin kuin tilastoihin pohjautuen se olisi tosi todennäköistä, että mennään ylöspäin tässä seuraavan 12 kuukauden aikana, kun taas jos mennään tuonne makropuolelle, se kertoo siitä, että meillä on iso riski, että me mentäisiin taantumaan, ja mitä taantumassa on historiallisesti aina tapahtunut, on se, että kurssit laskee. Että mennään pohtimaan seuraavaksi sitä taantuman todennäköisyyttä sitten. Eli lähdetään työllisyysluvuista liikkeelle. Silloin kun kesäkuussa, kun saatiin noita työllisyyslukuja, niin silloinhan me saatiin aika hyvät luvut. Et siellä oli se yli 200 000 uutta työpaikkaa ja me oltiin täälläkin sillä, että jes, että taloudelle menee Jenkeissä niin kuin ihan hyvin. Mutta sitten säkin vissiin viime kerralla, kun puhuttiin näistä työllisyysluvuista, niin sanoit, että se voi olla, että näitä pikkuhiljaa aina sitten vähän säädetään johonkin suuntaan ja vähän niin kuin oikeammaksi, koska se luku, mikä annetaan aikaisemmin, niin se nyt ei varsinaisesti ole mikään tieteellinen saavutus, vaan sitten myöhemmin, kun saadaan oikeata dataa, niin saadaan se oikea lukukin esiin sieltä. Niin nyt on käynyt sillain, että kesäkuun luvut, niin siinä on 50% haettunut tuhkana tuuleen. En mä oikein tiedä, ketä tästä syyttää. Sitten se tyyppi, joka antaa hatusta niitä numeroita vai joku muu ihme noita tohtori, kuka tässä on ollut mukana. Mitä tässä on niin kuin tapahtunut? Minne hävisi 100 000 työpaikkaa Jenkeissä? Joo, tosiaankin toi työpaikkatilastointi ja etenkin tämä ennakkoluku, mikä me saadaan jo heti seuraavana perjantaina siitä aikaisemmalta kuukaudelta, on hyvin epätieteellinen se, kuinka se hankitaan. Mun mielestä se perustuu tämmöiseen puhelinkyselyyn ja tietysti niin kuin silloin se hajonta ja se virhemarginaali siinä tutkimuksessa on huomattavan suuri, jolloin se voi heitellä
poikkeuksellisen paljon, etenkin semmoisissa kohdissa, kun nähdään jonkunlaista muutosta tuolla työmarkkinalla. Ja tosiaankin se numero tarkentuu seuraavien muutaman kuukauden aikana siihen niin kuin todelliseen lukuun, mikä se oikeasti on ollut. Ja nyt me nähdään niin kuin taaksepäin katsoen, että itse asiassa me nähtiin jo tuolla niin kuin kesällä tai kesän alussa aika selkeää heikkoutta tuolla työmarkkinalla, kun tuo luku nyt on tarkentunut tuohon 105 000. Ja se luku, mistä me puhuttiin aikaisemmin, että mitä kannattaa tarkkailla ja mikä on ikään kuin se ensimmäinen varoitussignaali, on 150 000, että kun mennään sen alapuolelle, niin se toimii tiettynä varoitussignaalina, ja 50 000 on ikään kuin se niin kuin oikeasti punainen valo ja punainen alertti silleen, että oikeasti että nyt ollaan niin kuin lähellä sitä, että oikeasti niin kuin mennään sinne kohti taantumaa. Mutta että se keltainen valo nyt selkeästi palaa, ja itse asiassa jos laskee noin viimeiset 3 kuukautta nyt yhteen, niin niiden keskiarvo on tasan 150 000, eli selkeästi niin kuin se heikkous on niin kuin löytänyt tuonne työmarkkinalle, ja se vahva työmarkkina niin is no more. Ja oikeastaan sen takia otin tämän graafin tähän mukaan tällä kertaa, että ei tarkastella vain viimeisen vuoden tai 2 vuoden työmarkkinakehitystä, vaan jos katsoo nyt aikaisempia vuosia, eli noin 2015-2019, niin nähdään, että minkälainen se on niin kuin normaalisti tuo työmarkkina, ja puhutaan kuitenkin sitä nousukauden aikaisesta työmarkkinasta. Ja niin kuin sielläkin nähdään, niin meillä on jopa noita alle 100 000 kuukausia, se ikään kuin on ihan normaalia, että ei kannata ikään kuin vetää sitä suoraa johtopäätöstä nyt, että tämä on nyt taantuma, koska me saatiin 100 000 luku kesäkuulta. Että se on käytännössä niin kuin ihan mahdollista, että semmoisia heikompiakin lukuja tuolla välillä tulee, ja niin kuin näkyy, niin toi aika paljon heittelee normaalissa työmarkkinassa jopa kuukausien välillä toi uusien työpaikkojen lisäys. No mitä jos sitten käykin jatkossa taas niin, että nyt kun meillä on näitä sellaisia semivahvoja lukuja, että siinäkin nyt sitten puolet työpaikoista hävii kuin pieru tuuleen, että mistä me sitä tiedetään, että nämä puolen haastattelut ei oikeastaan näissä viime kerrallakaan toiminut? Se voi olla, että nämä viimeisimmät luvut, eli nyt me saatiin tuosta 87 000, mikä oli itse asiassa odotuksia vähän parempi. Odotushan oli 170 000 suurin piirtein, ja se voi olla, että tämä viimeisimmän kuukauden luku ja sitä aikaisemman kuukauden luku tarkentuu vielä seuraavien kuukausien yhteydessä. Että jos katsoo, että kuinka isoja on ollut nuo revisiot tässä viimeisen, tai oikeastaan niin kuin tuon ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, niin okei, tuo kesäkuu oli se kaikista isoin, eli sitä on muutettu jo yli 100 000, mutta sitten taas kaikista pienin revisio on tuolta maaliskuulta, ja sitä muokattiin 19 000. Eli joo, kaikki on elänyt niin kuin jälkikäteen, mutta kysymys on, että kuinka paljon ja mihin suuntaan. Okei, tänä vuonna suunta on ollut selkeä, että niitä on kaikkia vedetty alaspäin, ja todellisuus on ollut paljon heikompi kuin mikä ollaan alun perin raportoitu, mutta toki toi niin kun kesäkuuta edeltävät numerot on näiden revisioiden jälkeenkin ihan supervahvoja ollut kyllä, ei siinä, eli työmarkkina jatko tosi vahvana, ainakin tuohon kesäkuuhun asti. Sen jälkeen ollaan nähty sitä selkeää heikkoutta tai vähintäänkin sitä normalisoitumista. Ja nyt niin kuin seuraavien kuukausien data on tärkeää, ei pelkästään sen uusimman datan julkaisu, vaan myös se, että mitä näille jo raportoidulle kuukausille tapahtuu, ja jatkuutko ikään kuin toi sama trendi, että toi heikkous, mitä nähtiin jo tuolla nyt tiedetysti kesäkuussa, niin onko toi heinäkuun numero vaikka sitten kuukauden päästä laskettu tuonne 100 tonniin, jolloin se kertoo siitä heikon trendin jatkumisesta. Jos mennään eteenpäin tästä luvusta ja katsotaan sitä avoimien työpaikkojen lukua, mikä me saatiin itse asiassa aikaisemmin viikolla tiistaina, niin sielläkin me nähdään nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa semmoista kunnon pudotusta. Eli nyt pudottiin selkeästi noissa avoimien työpaikkojen määrissä ja tonne alle 9 miljoonaa, ja sekin oli odotuksia isompi toi pudotus tällä kertaa, ja nyt tosiaankin niin kuin tämänkin tilaston perusteella aletaan oikeasti näkemään sitä heikkoutta siellä, mitä se keskuspankki on osittain toivonutkin, mutta nyt ongelmaksi on vaan muodostumassa pikkuhiljaa se, että nyt kun me oikeasti niin kuin nähdään, että se heikko trendi on jatkunut ja se on jopa jyrkentynyt, niin mikä oikaisee nyt tämän ikään kuin tiputukseen lähteneen trendin jo. Eli se riski kasvaa nyt koko ajan siihen, että ei pelkästään saada sitä heikkoutta sieltä työmarkkinalta esiin, vaan saadaan se samaan aikaan semmoisiin taantumatunnelmiin ja ikään kuin käynnistettyä se noidankehä, joka johtaa sitten pikkuhiljaa siihen taantumaan. Noissa äskeisillä slaidilla, kun katsottiin sitä nettomääräistä muutosta, niin siellähän se ei näyttänyt ihan hirveän hyvältä, mutta sitten jos me katsotaankin tätä absoluuttista määrää, eli kuinka paljon työpaikkoja on tällä hetkellä ja ihmisiä on töissä, niin tänäkin vuonna on saatu kumminkin 2 miljoonaa uutta käsiparia töihin, mikä tarkoittaa sitä, että totta kai silloin käyräkin, niin kuin tästä kuvasta näkyy, niin on nouseva.
Joo, tosiaankin tämä on niin kuin se toinen puoli tai se kokonaiskuva tuosta työmarkkinasta, eli edelleenkin kuitenkin se käsiparien määrä siellä taloudessa kasvaa ja siten mahdollistaa myös sitä talouskasvua, eli kokonaisuutena kuitenkin niin kauan kun luodaan niitä uusia työpaikkoja, niin se on positiivista, että meidän pitää vaan katsoa niin kuin historian valossakin sitä, että silloin kun se lähtee hidastumaan se uusien työpaikkojen määrä nettona ja lähestytään sitä nollaa tai sitä 50 000, niin silloin on iso riski siihen, että käännytään niin kuin hetkellisesti laskuun tuolla absoluuttisten työpaikkojen määrässä, mikä johtaa sinne taantumaan. Eli niin kuin nähdään tuossa 2000-luvun alussa tai finanssikriisissä, niin yleensä siinä vaiheessa, kun niin kuin selkeästi hidastutaan jo täällä absoluuttisten työpaikkojen määrässä, niin se taantuma jo alkaa tai on määritetty alkaneeksi. Nehän määritetään aina niin kuin hyvin paljon jälkikäteen ja siten tämä työmarkkinakehitys ja nämä työmarkkinatilastot on yleensä hieman niin kuin jälkijättöisiä siinä mielessä, että siinä vaiheessa, kun käännytään oikeasti laskuun, niin se taantuma on jo alkanut. Sen takia me katsotaankin niitä numeroita nimenomaan tarkkaan, että milloin se alkaa hidastumaan kohti sitä nollaa, ja se on niin kuin se varoitusmerkki siitä taantumasta, jolloin me ollaan ehkä jo niin kuin hieman etuajassa siinä arvioimassa ja tehdään oletuksia siitä lähestyvästä taantumasta. Okei, eli työmarkkinoilla ei mene ainakaan ihan niin lujaa, mitä alun perin luultiin. Ei olla vielä ihan täysin siellä niin kuin vaarassa, mutta ehkä siinä niin kuin vaaravyöhykkeen rajalla jossain ja odotellaan ja katsotaan, että mihin tämä tilanne kehittyy. Mutta miten sitten kuluttajajenkeissä? Mitäs heille kuuluu? No kuluttajalla menee hyvin niin pitkään, kun töitä riittää ja vielä niitä riittää, vaikka ollaankin siellä jonkunlaisella vaaravyöhykkeellä, mutta jo nyt alkaa näkymään tiettyjä merkkejä siitä, että kuluttajalla alkaa menemään pikkasen heikommin. Jos katsotaan näitä erilaisia kuluttajalainoja, luottokorttilainoja, autolainoja, niin näissä on niin kuin selkeästi nähtävissä jo se, että näiden maksamatta jääneiden lainojen määrä on kääntynyt ihan selkeäseen nousuun tässä viimeisen vuoden aikana. Ja jos tämä kulmakerroin jatkuu tällaisena samanlaisena, niin tämä voi tietää isoja ongelmia. Ja etenkin, jos tuo työmarkkina lähtee tästä vielä niin kuin happanemaan, niin se on niin kuin se triggeri, että silloin kun töitä alkaa lähtemään ihmisiltä tai lisääntyy pelko siitä, että työt loppuu, niin silloin ne rahahanat yleensä menee kiinni. Ja tässä on niin kuin selkeä yksi varoitusmerkki ja signaali taas siitä, että se taantuman todennäköisyys on kasvussa, kun nähdään tämmöistä kehitystä tuolla maksamattomien lainojen kohdalla. Jos katsotaan sitten noita pidempiä lainoja, kun näissä lyhyimmissä lainoissa yleensä korkojen vaikutus näkyy paljon nopeammin. Jos katsotaan noita pidempiä lainoja, eli asuntolainoja, niin siellä nähdään, että vaikka tuo asuntolainojen korko on raketoinut yli 7%, niin kuitenkin toi asuntolainojen efektiivinen keskikorko, eli se, että mikä se keskimääräinen asuntolainallinen maksaa siitä omasta asuntolainastaan, niin se on hädintuskin kääntynyt nousuun ja täällä käytännössä niin kuin monen vuosikymmenen tai oikeastaan historian alimmissa lukemissa edelleenkin. Eli tästä taas näkee sen, niin kuin, että kuinka hitaasti se korkeampi korko vaikuttaa tuolla Jenkeissä, kun ne asuntolainat on sidottu siihen pitkään, yleensä 30 vuoden korkoon. Ja se vaikutus tulee tosi hitaasti, mutta toisaalta jos niin kuin ottaa sen vähän negatiivisemman spinnin, on se, että tälle ei nyt ole mitään muuta suuntaa kuin pelkästään ylöspäin tästä. Eli tämä toimii jonkunlaisen niin kuin liukuvana keskiarvona kuitenkin sille varsinaiselle korolle, ja tämä tulee ainoastaan nousemaan tässä nykytilanteessa, kun uusia lainoja solmitaan tai ne vanhat päättyy, niin se keskikorko tulee koko ajan nousemaan ja sitä kautta aiheuttaa koko ajan kyllä lisää painetta kotitalouksille, vaikkakin niin kuin nähdään tästä, niin se paine, mikä sieltä tulee sitä kautta, niin on aika hidasta. Me täältä ECS aina yritetään vähän niin kuin ottaa näkemystä sen pohjalta, että minkä näköistä dataa me saadaan markkinoilta ja sen pohjalta sitten ehkä pystytään tekemään himpun verran parempia sijoitus- ja treidauspäätöksiä. Ja nyt sitten kun säkin tänään sanoit, että sun tämä taantuman riski on ainakin hieman kasvanut, niin nyt sitten kun katsotaan tätä bruttokansantuotekonsensusta, niin kesällä kun oltiin vielä sitä mieltä, että vuoden loppuun mennessä oltaisiin siellä taantuman puolella, niin ilmeisesti nyt nämä viisastelijat, jotka tähän lopputulokseen on kesällä päässyt, niin he on nyt tällä hetkellä sitä mieltä, että sitä taantumaa ei nyt tulekaan sitten tämän vuoden puolella. Okei, säkään et ehkä nyt sitä taantumaa ilmeisesti ainakaan tämän vuoden puolelle odota vielä, mutta ilmeisesti ainakin sitten ehkä tuossa niinku vuoden vaihteen tai alkuvuoden kohdilla, ainakin näin mä oon ymmärtänyt, että sunkin näkemys olisi muuttunut siihen suuntaan, että sitä taantuma saattaisikin tulla.
taas taidetaan mennä vastoin sitä konsensusta, eli nyt kun ollaan kuultu monilta investointipankeilta ja ekonomisteilta, että he ei enää odotakaan sitä taantumaa, mitä he on käytännössä odottanut tai mistä he on puhunut tässä viimeiset 6 kuukautta, niin kaiken sen datan perusteella, mitä mä itse seuraan ja mitä me nyt tässäkin jaksossa ollaan käyty läpi, niin se alkaa nyt pikkuhiljaa vasta muodostumaan niin kuin todennäköiseksi, että se taantuma mahdollisuus niin kuin selkeästi on kasvussa, koska se työmarkkina nyt selkeästi heikkenee. Ja aikaisemmin me puhuttiin näissä jaksoissa, että se olisi 30% taantuman todennäköisyys, ja nyt tämän viimeisimmän datan myötä mä nostan se 40%. Eikä vieläkään se ei ole niin kuin se ihan base case, mutta sen todennäköisyys on niin kuin selkeästi niin kuin kasvanut, ja alkaa olla jo melkein niin kuin 50-50 chance siihen, että se taantuma voisi tulla. Ja se taantuman alku luultavasti ajoittu silloin tuohon viimeiselle kvartaalille tälle vuodelle, tai ensi vuoden ensimmäiselle kvartaalille, milloin se alkaisi. Minkä takia nämä ammattilaiset nyt on sitten päätynyt kumminkin siihen lopputulokseen, että he on nostaneet näitä BKT-ennusteita seuraaville kvartaalille Q3, Q4 sekä sitten myös Q1 2024 puolelta, kun taas sitten sama data, mitä he näkee ja mitä sä näet, niin sä taas sitten kumminkin oot heitä vastaan sitten, ainakin enemmistöä vastaan. Joo, no loppupeleissä nuo ammattiennustajat oli sitten kyse ekonomisteista tai sitten noista markkinastrategeista, jotka arvuttelee osakemarkkinan suuntaan, niin loppupeleissä ne on aika huonoja ennustajia. Ne on niin kuin historiallisesti, jos seuraa heidän ennusteitaan, niin ei ainakaan tee rahaa markkinalla. Ja sen takia mä aina ihmettelenkin, että kuinka ne ennustaa ikään kuin noin päin prinkkalaa ja myös se, että kuinka he muuttaa niin lyhyelläkin aikavälillä ennusteitaan. Et jos vaikka katsoo tällä hetkellä kuluvaa kvartaalia, 3. kvartaalia, niin vielä tuossa niin kuin touko-kesäkuussa he odotti, että se on melkein prosentin pakkasella toi bruttokansantuote. Nyt odotetaankin muutama kuukautta myöhemmin, että se kasvaa 1,5%. Eli niin kuin tässä nähdään, että muutamissakin kuukausissa se ennuste saattaa heilua todella paljon tällä ammattilaisten konsensuksella, johon kuitenkin niin kuin oman ennusteensa 10 ammattilaiset, isojen pankkien ekonomistit niin kuin antaa. Vaikka tässäkin jaksossa nyt tullut kaiken näköistä makrodataa näytille ja oli kuka tahansa mitä hyvänsä mieltä BKT:stä tai työllisyysluvusta tai mistä ikinä, niin osakemarkkinahinnoitteluhan on vielä sitten asia erikseen. Niin mitä kaikkea sä näet ja mitä katsojan pitäisi nyt ymmärtää tästä kaikesta, mitä vaikka tänään ollaan käyty läpi? Joo, no tuossa on tosiaankin tämmöinen niin kuin yhteenveto siitä, että kuinka kahtiajakoinen tämä tilanne on tällä hetkellä. Eli periaatteessa, niin kuin tuossa aikaisemmin käytiin läpi, niin ikään kuin teknisestä ja tilastollisesta näkökulmasta, jos katsoo sitä osakemarkkinan hintakehitystä, niin markkinan pitäisi mennä ylöspäin. Mutta jos katsoo taas makrotaloutta ja sitä niin kuin heikkenemistä ja sitä heikkenemisvauhtia, mitä me ollaan nyt nähty viime kuukausina, niin se taantuman todennäköisyys on niin iso, että markkinan pitäisi alkaa hinnoittelemaan ainakin sen todennäköisyyden kasvua ja mahdollisesti siinä vaiheessa, kun oikeasti niin kuin mennään taantumaan, niin jonkunlaista taantumahinnoittelua osakemarkkinoiden puolelle. Eli meillä on tässä niin kuin 2 eri niin kuin, lähestymistapaa, jotka antaa erilaisen vastauksen. Tästä, niin kuin, jos miettii vaikka niin kuin viime syksy, niin oltiin täysin erilaisessa tilanteessa, kun mun mielestä niin kuin sekä makro osoitti ylöspäin osakemarkkinoiden suhteen, sekä sitten niin kuin tämä tekninen ja tilastollinen näkökulma osoitti myös ylöspäin. Eli silloin oli helppo vetää osakemarkkinoista se johtopäätös, että osakemarkkinat todennäköisemmin nousee seuraavan 6 ja 12 kuukauden välillä, kun että ne jatkaa laskuaan silloin lokakuussa 2022. Ja nyt sitten taas tässä hetkessä toi tilastollinen ja tekninen näkökulma olisi se, että markkina jatkaisi ylöspäin seuraavat 6-12 kuukautta edelleenkin, mutta sitten taas, jos katsoo pelkästään tuota makroa, niin siitä voi vetää johtopäätöksen, että markkinan pitäisi ehkä kuitenkin korjata ennemminkin alaspäin. Ja sitten jos se taantuma vielä sattuu kohdalle, niin markkinan pitäisi selkeämminkin laskea ja korjata vielä niitä arvostustasoja, koska ne tulokset todennäköisemmin siinä vaiheessa kääntyy uudelleen laskuuralle. Ja tähän voi oikeastaan vielä lisätä yhden tekijän, joka aiheuttaa lisävaikeutta tämän analyysin ja johtopäätöksen saamiseen. Eli se, että jos mietitään vaikka Saksaa tällä hetkellä, Saksan pörssihän nousi sieltä lokakuun pohjista uusiin kaikkien aikojen huippuihin jo, ja nytkin muutaman prosentin päässä niistä kaikkien aikojen huipuistaan. Saksan taloushan on aivan retuperällä. Se on käytännössä taantumassa tällä hetkellä ja näyttää erittäin huonolta. Minkä takia Saksan pörssi tällä hetkellä pärjää niin hyvin huolimatta siitä, että missä kunnossa maan talous on? Ja tästä johtaen, voiko olla semmoinen tilanne myös Jenkeissä, että vaikka mentäisiin sinne taantuman porteille
jopa sinne taantumaan, niin kuitenkaan osakemarkkina ei reagoi sillä tavalla, kun me ollaan historiallisesti nähty osakemarkkinoiden reagoivan taantumatyyppisissä ympäristöissä. Koska sitä taantumaahan kyllä hinnoiteltiin viime vuonna vahvasti, koska se oli monen analyytikon ja ekonomistin perusnäkemys, että talous tulee menemään taantumaan ennemmin tai myöhemmin. Ja ikään kuin se taantuma hinnoiteltiin jo aika pitkälti sinne kursseihin, niin hinnoitellaanko se vielä uudestaan, jos se sattuu nyt tulemaan, on niin kuin se kysymysmerkki. Ja tuo Saksan pörssin kehitys erityisesti alleviivaa sitä, että voiko olla mahdollista, että me ei nähäkään semmoista kehitystä, mihin me ollaan historiassa totuttu, jos me mennään siihen taantumaan. Että jos jenkkeihin nyt tulisi taantuma, niin mä tässä laskeskelin just äsken päässä sitä, että jos osakemarkkinat aina ennakoi hinnan liikkeellä noin 12-18 kuukautta eteenpäin kaikkea, mitä tulee tapahtumaan, ja meidän pohja oli silloin 22 syksyllä, niin se tarkoittaisi sitä, että taantuman pohja olisi silloin just Q1, Q2 vaihteessa, tai miksei jopa siinä niin kuin vuoden vaihteessakin. Eli periaatteessa meillä olisi ollut jo se taantuman pohja ennen kuin meillä edes on taantumaa, mutta ilmeisesti yleensä osakemarkkinan pohja ei tule tapahtumaan ainakaan ennen sitä taantumaa. Joo, totta. Eli käytännössä vaikka osakemarkkina yleensä on aika hyvä ennakoimaan ja liikkuu paljon ennen kuin asiat siellä taloudessa tapahtuu ja me tiedetään vaikka, että me ollaan taantumassa, niin kuitenkaan koskaan historiassa se osakemarkkina ei ole pohjannut ennen kuin se taantuma on alkanut, vaikkakin osakemarkkina yleensä pohjaa aina selkeästi ennen sen taantuman päättymistä. Et siltikin oltaisiin semmoisessa niin kuin tilanteessa, mitä ei oikeastaan historiassa ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Että toikin vaan ehkä osaltaan korostaa sitä, että ollaan osittain tämmöisessä ennennäkemättömässä ja semmoisessa tilanteessa, mitä aikaisemmin ei koskaan tapahtunut. Eli se johtopäätöksen vetäminen on vaan niin vaikeaa vielä niin kuin kaiken tämän niin kuin makron, mikron tilastojen ja teknisen analyysin perusteella, että minne seuraavaksi. Mutta kaikista arviointivaikeuksista huolimatta, niin sä oot tommosen jämäkän 40 nyt sitten laittanut tänne masterslaidille tuolle taantuman todennäköisyydelle. Mitään muutahan täällä vissiin ei ole muuttunut. Joo, muuta ei ole muutettu ja tosiaankin se taantuman todennäköisyys kasvattaa kyllä sitä riskiä, että osakemarkkinoilla jonkunlaista korjausta jossain vaiheessa niin kuin tullaan näkemään. Sekin on hirveän vaikea arvioida, että missä vaiheessa markkina reagoi siihen heikkouteen siinä datassa, koska periaatteessa se on aika odotettua. Ja osa edelleenkin odottaa sitä taantumaa kuitenkin tulevaksi, vaikka se ei ole enää ehkä se konsensusarvio kuitenkaan, mutta moni kuitenkin vielä odottaa, jolloin mä luulen, että nyt kun me ollaan niin härkäisissä tunnelmissa kuitenkin osakemarkkinoilla, jos miettii sitä, että kuinka paljon ollaan noustu, ja nyt taas tuo niin kuin korjausliike selkeästi lähdettiin nousemaan ylöspäin sen jälkeen, ja tarvitaan varmaan niin kuin jonkunlainen triggeri tuolla markkinoilla, mikä sen niin kuin laskun sitten jossain vaiheessa niin kuin laukasisi, jos se ikinä tulee alkamaankaan. Ja se on varmaan se, että tarvitaan joku niin kuin, uusi niin kuin ikään kuin pommi, oli se niin kuin tämä maaliskuun pankkikriisi, tai sitten se, että se data taloudesta alkaa oikeasti nopeasti happanemaan ja tulee todella heikkoa dataa. Se voisi myös laukasta sen niin kuin varsinaisen laskun. Sen takia ehkä niin kuin helppo ja hyvä tapa onkin niin kuin pelata tätä se, että meillä on nämä tietyt tasot. Eli tämä 4350, eli se pari viikon takainen perjantai, mikä nähtiin sen korjausliikkeen pohja. Eli sen jälkeen, jos sen tason alapuolella lasketaan, niin ei oikeastaan mun näkemyksen mukaan ole niin kuin lyhyellä aikavälillä järkeä olla longina, vaan ennemminkin miettii niitä shorttipaikkoja silloin ja viimeistään siinä vaiheessa avaa jonkunlaisia shorttibettejä kanssa tuonne markkinoille, koska silloin se todennäköisyys siihen, että se lasku tulee jatkumaan ja ikään kuin se heikko talousdata vielä niin kuin tulee sitten jälkijättöisesti ja kertoo, että nyt me oikeasti mentiin sinne taantumaan. Sitä on vaikea niin kuin siinä vaiheessa vielä kenenkään tietää, koska se yleensä vasta puoli vuotta, vuosi myöhemmin takautuvasti määritetäänkin jenkkien NBER:n puolesta, että se taantuma alkoi tuona ja tuona kuukautena, jolloin tämä teknisten tasojen kautta osakemarkkinaa lähestyminen eikä helpottaa sitä niin kuin, rahan tekemistä osakemarkkinan puolella huolimatta kaikista näistä niin kuin makronäkemyksistä ja muista tekijöistä. Ja sitten videon viimeisen osion pariin, eli kurkataan meidän salkkuihin taas jälleen kerran. Ja sulle Jukka, niin sanoit tuossa jakson alkupuolella, että on suhteellisen tyhjä salkku. Sulla on tämä Treasury Bond 20 vuoden velkakirjaveivi, niin se on edelleen päällä. Kaiken näköiset indeksiveivit näköjään putsattu salkusta, mutta sulla on Match Group ja ilmeisesti tämä Tinderin omistaja. Mitäs se on löytänyt tänne sun salkun puolelle?
Se tosiaankin löytyi salkkuun sen kautta, että seuraan erilaisia markkina-analyysivideoita. Se on ollut siellä nyt toista viikkoa kuitenkin. Se oli semmoinen, joka oli noussut 200 liukuman keskiarvon yläpuolelle ja tuossa viimeisimmän korjausliikkeen aikanakaan ei nähnyt niin kuin mitenkään erityistä myyntipainetta. Eli se halaili sitä 200 liukumaa keskiarvoa siinä selkeästi yläpuolella, kuitenkin kaikkien muidenkin liukuvien keskiarvojen päällä. Ja vaikutti siltä, että sen jälkeen kun markkina kääntyi uudestaan nousuun, niin olisi hyvä potentiaalinen nousukandidaatti, koska se ei laskenut silloin, kun indeksit laski, jolloin siinä nähtiin tämmöistä selkeää suhteellista vahvuutta. Ja koska se ei täysin korreloinut indeksienkään kanssa, joiden en usko nyt välttämättä hirveästi nousevan, niin jätän se tuonne salkkuun kuitenkin, vaikka indeksiveivit ja muut enemmän indeksien kanssa korreloivat osakkeet on tuolta myyty pois. Eli tosiaankin aika pienellä osakepainolla ja salkku on nyt oikeastaan noissa about kaikkien aikojen huipuissa 0,3% tarkkuudella. Eli tilanne on tällä hetkellä näyttää aika hyvältä ja toivottavasti nyt niin kuin se seuraava hyvä treidipaikka, mikä löydetään, niin on saman tien oikeassa siinä näkemyksessä, eikä ensin ole niin kuin väärässä näkemyksessä ja sen jälkeen oikeassa, niin kuin näissä aikaisemmissa tilanteissa on käynyt, että eka tulee takkiin pikkasen ja sen jälkeen vasta tulee niin kuin voittoa. Eli viime viikot meni ihan hyvin, mutta menköön, mutta niin on mennyt sullakin, koska urani on ilmeisesti haljennut ja loistanut. Joo, kyllä se on nyt mennyt ihan hyvin. Niin kuin tuossa ollaan viime jaksossa puhuttukin, että nyt mä odotan näitä pieniä pomppua, mutta nyt se pomppu on ollut vähän isompi ja mullakin salkun YTDkin, niin se on jo 8 pinnaa, että kun tuossa oltiin kumminkin noin kuukausi sitten vielä miinuksen puolella, niin toi on ollut kyllä raju pomppu ja niin kuin viime kerralla vähän mainostettiinkin, niin voitaisiin tehdä se uraanijakso, että se on vähän tylsä sitten siinä vaiheessa, kun ollaan jo hirveässä nousukiidossa ja siellä kiimapiikin huipulla ja sitten tehdään uraanijakso ja sitten kaikki tulee alas, niin mielellään tehtäisiin sellainen niin kuin vähän etukäteen, että ne, jotka ehkä haluaa hyötyä, jos tästä nyt mitään tulee sen enempää, mä varmaan jinksaan sen näillä puheilla, mutta pyritään tekemään se uraanijakso ja jos edelleen on ehdotuksia, niin pistäkää siihen kommenttikenttään ja pyritään tekemään se nyt tämän vuoden puolella ainakin. Mä en vitti mitään muuta luvata, mutta samat vanhat tutut jutut edelleen. Pistä se kommentti sinne, pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. En mä kyllä ymmärrä, minkä takia kukaan ei ole sitä kanavaa tilannut tässä vaiheessa enää, koska mä oon tätä aika monta kertaa sanonut. Me nähdään ensi kerralla ihan normaalin tapaan. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.